Tervetuloa novellikoukkuun. Enkä minä teistäkin ole tavallisen kunnollinen nainen, mutta minun pahe on ollut viimeiset 3 vuotta kotipitsat. En ole yhtään lihaa. Enempi semmoinen sopiva linjainen ja naamaltakin ole tarpeeksi soma. Minä kävin kaikki koulut läpitte ja minusta tuli luokanopettaja. On oma asunto luokan takana. Pakastearkku. Ja ikkunalaualla lasisia hevosia. Mulla oli kaikki oikein hyvin, mutta multa puuttu mies siitä sohvalta makkaamasta. Koulun keittäjä sanoi mulle sitten yksi kirkas päivä, että nyt met hommaamaan sulle semmosen. No mie siihen, että johan mie nyt olen sitä kaivannutkin. Se lähetti minut napaa kymppiin. Ja miehän sai sieltä miehen. Silloin oli punainen kulmunen villatikkuri, harmaat suorat housut, niin kuin kunnon miehenä pitääkin olla. Ja me voitimme kuherrusmatkan lempäällähän. Mie pakkasin kassin villasukat, jos sattuu satamaan lunta, kun kuitenkin oli keskitalvi. Ja sain koulun keittäjältä hyvät evhät matkaan. Poroleipiä ja kotikaljaa. Ja sehän neuvoi minua oikein käestä pitää, miten miestä pitää kohella, niin että se on tyytyväinen. Niin kuin että vaatteita pitää kehua ja naamaa komiaksi. Tietäähän se, kun miehet on aina ittiänsä täynnä. No, me menimme sitten yhdessä linjurilla sinne Lempäälään. Mie pani jo linjurissa villasukat jalkaan. Se mies se ei puhunut koko matkan aikana mitään, ja minusta se tuntui niin hyvältä. Sitähän sanotaan, että vähäpuheiset miehet, ne on parhaita. No mie sai sitten puhua oikein suun täydeltä. Mie kävin yksityiskohtaisesti läpitte rippikouluajat, isävainaan kalan saalit ja veljen äkillisen kuoleman Pyhäjärven rannalla marraskuussa 52. No kyllä minä siinä porinan seassa parhinotteen sitä vilkasinkin, mutta en minä osannut sitä moittia. No olihan sillä rasuanen maha, mutta niinhän lepposilla miehillä ruukaa olla. No me menimme sitten yhdessä paikkakunnan parhaaseen kylpylähotelliin. No minä olin tietenkin ajatellut, että otan yhteisen huoneen, missä on samanlainen sänky kuin Rasi Lortsin sänky kamarissa. Että juoma simmaa, syömä kotiin pizzaa ja tietenkin hinkkaamme toisiamme oikeasta kohista ja aamulla menemme sitten onnenkukkuroilla kihloihin. Niin minä olin ajatellut ja siksi minä huseerasin siinä kievarin ala-aulassa niin suruttomasti. Yhtäkkiä se minun mies sanoi, että se halvaa oman huoneen. No mulla valahti veri pois päästä ja jaloista kaikkosi kaikki voima. Minä romahin henkisesti aivan kokonaan, eikä osannut sanoa mitään. Se mies höysästi siinä sen oman avaimensa kanssa, eikä kattonut minua kertaakaan, niin kuin rakastuneet kattoo toisiansa. Minä olin näkevinäni sen naamalla vielä nokkavan nyrpistyksen. Vaikka siihen sillä ei kyllä ollut varraa, kun silloin oli pystönokka, räystäs perse. Minä olin aivan shokissa ja minusta tuntui, että se ihana maailma, jonka minä olin justiinsa nähnyt, katosi yhtä nopeasti kuin kotipizzapala lautaselta pingolottuarvonan aikaan. Minä näin siinä valon säteen ja ymmärsin, että mitä naisen on tehtävä. Jotin siitä kievarin ala-aulasta semmoisen ison valurautaisen aisakillon, millä kilkutetaan huoneiden myyjää tupakilta takahuoneesta. Ja taon sillä sitä tyhmän ylipiä ukkoa siihen asti, kun ambulanssi tuli. Joo, molimman veressä, mutta onneksi se oli vielä enempi. Minä ajattelin, että minun napakymppi matkaa ei kyllä yksi näskynaama pillaa. Minä otin yhden hengen huoneen, telekkaria ei ollut ja se pisteli lihaksi, mutta olkoon. Mie kävin käytävän päässä ruiskussa ja paklasin itteni oikein viimeisen päälle. Laitoin lanellisen yöpäijän päälle ja tilasin käytävää puhelimesta oikein paksupohjaisen kotipizzan 3 lisää täytteellä.
ja purkillisen sinistä maitoa kun punasta ei ollut. Ja väänhäytti mennevän ratihoon Esko Riihelän maantieliikenneselvityksen ja aloin nauttimaan elämästä syvämmen pohjasta.